Oikein hyvää huomenta, hyvät matkustajat, ja tervetuloa Safety Cornerin ja VR:n kanssa yhteiselle matkalle. Minun nimeni on Markus, ja toimittaisin junassa konduktorina perille asti. Toivotan koko miehistön puolesta oikein mukavaa matkaa. Tervetuloa Safety Cornerin pariin. Mun nimi on Petteri, hän on Sampo, ja me olemme Fennia riskienhallintapalveluista. Mennäänkö heti vitsillä sisään? No kai se velvoittaa. Tiedätkö, Petteri, miksi junan kuljettajalla on kipeä selkä? Koska töissä tarvitsee joka päivä kiskoa. Ollaan siis junassa. Joo. Ollaan junassa. Ja miksi? Mitä me täällä tehdään? Aika siistiä. No tää on kyllä aika niinku semmonen erilainen ympäristö. Ja sanoin, että kyllä itse ainakin kun ihan pikkusklodista asti on halunnut niinku päästä tänne junaan tutkimaan, että mitä täällä tapahtuu. Etelä-Karjala on myös puhuis klondeista. Mutta näin se on. Joo. Aika siisti paikka, että päästiin kyllä VR-matkaan, yhteiselle matkalle. Ja ehkä meidän niin Safety Corner vähän myös velvoittaa sitä, että hän pitää jollain tavalla työntää myös turvallisuus tähän jaksoon mukaan. Niin, tämä lienee on täällä junassa niin kuin noin niin kuin matkustajaturvallisuuden kannalta ja sitten myös niin kuin työturvallisuuden kannalta aika paljon erilaisia juttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Ennakoida, jotta ei kenellekään sattuisi mitään. Pitäisikö lähteä selvittelemään näin? Safety Corner selvittää. Morjesta! Mitäs toipas herrojen matka? Hei, hyvä kun tulit. Itse asiassa eikö ihan pari kysymykseen nopeasti vastaan? Istu kiireemmiltä. No, rauhallinen juna, että kyllähän tässä kerkee vähän aikaa istumaan. Mitäs teillä olisi kysyttävää? Siis ihan hirveästi kiinnostaa tietää näin niin kuin matkustajana, että kun mehän nähdään yleensä vaan tämä matkalippujen tarkastus tässä kohtaa, niin mitä kaikkea muuta tähän alkuun liittyy sun niin kuin työn näkökulmasta? Joo, monihan luulee, että matkalippujen tarkastaminen on meidän päätyö. Se on yksi meidän työtehtävistä. Ja suurin osa meidän työtehtävistä liittyy turvallisuuteen, eli meillä on matkustajaturvallisuus ja junaturvallisuus, mistä meidän molemmista täytyy pitää huolta. Mitkä on parhaat selitykset, jos ei ole lippu? Koira söi puhelimen. Okei, koira söi puhelimen. Klassikko. Mutta miten turvallisuus nyt sitten, juna lähtee liikkeelle, onko siihen, kuuluuko siihen jotakin niin kuin Jotain rutiineja. Kyllä, eli junan lähtöön liittyy aina rutiineja, mitkä liittyy turvallisuuteen. Eli jos miettii tätä työvuoroa nyt, mitä minä olen tekemässä tässä. Tämä on alkanut aamulla sillä, että varikolla tälle junalle on tehty liikennöintitarkastus. Ja se tarkoittaa sitä, että juna kuljetaan läpi ulkokautta, tarkastetaan telit, pyörät, vaunujen välit. Kaikki mahdollinen, että siellä ei ole vikoja, poikkeamia missään, ja sillä pystytään turvallisesti lähtemään liikkeelle. All right. Safety first. Kyllä, turvallisuus ensin oikeasti. Sitten sen jälkeen tähän on tehty liikennekelpoisuustarkastus, eli tarkoittaa sitä, että konduktööri kiertää junarungon sisäkautta ja katsoo, että siellä on sitten matkustajien kuljettamista varten kaikki hyvin ja turvallista. Reittikilvet on paikallaan oikein kirjoitettuna, lämmöt on kohdallaan. Ja sitten vielä kuljettajan kanssa lopuksi testataan sitten jarrut. No sekin on. Sekin on ihan kiva. Kyllä, huoltava kuulla. Eli kuulostaa siltä, että niinku tämän matkan niinku suurimmat riskit on nämä kaksi äly ja väläys tässä näin. Se saattaa olla, koska turvallisuuden eteen täällä kaikki tekee töitä. Mikä on sellainen erikoisin tavara, mitä on joltain matkustajat jäänyt junaan? Erikoisin tavara, mitä minä olen vienyt löytötavara toimistoon, on lastenvaunut. Okei, okay. Toivottavasti lapsia ei ollut. Siellä tosin ei ollut lasta, mutta lastenvaunut. Okei, okay. Pitäisikö me lähteä liikenteeseen? Eiköhän me lähdetä tseikkailemaan, jos sopii. Niin no niin, näin tehdään. Mutta hei, miten sitten ei matkaliput? No, te taidatte olla tämän junan tilausasiakkaita, niin pistetään tuosta teille myyrät. Upea. Mahtavaa. Hyvä kiitos. Matkaliput. Hei, kiitos. Hei, kato, lukollisia bokseja. No hei! Oletko sä repu? Mähän voisin jättää tän tähän näin. Mites tää toimii? Se tarvitsee kolikoita. Kolikoita? Suupi kolikoita. Aina budjetti kohillaan. Aika hyvä muuten toi punainen väri tossa. Se on varmaan suunniteltu, että se on joku huomioväri. Ovi. Voisi kuvitella. Ei pelkkä, pelkkä hattuteli. Kauheasti joka paikassa kaikki on sammuttimet. Älä räplää. Sammuten fillarikki tohon lukkoon.
Aivan hyvä. Ihan niin kuin taas jonkun suunnitelun niin kuin matkustamista varten. Joo, ja turvallisuus edellä. Kyllä. Eikä jatketa? Jatketaan. Kato, Pete, mikä se täällä on? Se on kuule semmonen laite, mitä säkin osaat käyttää. Oikeesti? Todennäköisesti, eikö se ole? Joo, siinä on meidän sydäniskuri. Eli Deffa. Deffa, toisaalta nimeltä kyllä. Pro. Ihan oikeesti. Ja se on hyvin helppokäyttöinen, eli kaikki matkustajatkin sitä osaa sitten käyttää itsenäisesti, mutta kaikki junan henkilökunnan jäsenet on koulutettu käyttämään sitä. Onko sitä kokeilla? Tuohonkin tukkaan tulee kyllä permanentti, että en suosittaa. Ei, sit lähdetään eteenpäin. Kiitos. Hei, kato Sampo. Täällä on äijällekin paikka. No niin, olipas hauskaa. Sinne vaan. Lemmikkiosasto. Aika kiva. Täällä on niinku kahvilla piste. Kahvilla piste. Ota kuppi kuumaa. Eikä oteta myös jö täältä näin. No, tämä voi puhua joku puhelunkin. Kaverit, muistakaa, se Excel-luokka on hiljaista aluetta. Täällä täytyy olla hiljaa, koska täällä ihmiset tekee töitä. Ja teillä on sitten muistaakseni myyräliput, niin se ei oikein ole tähän kahviin. Mutta meillä on ravintolavaunu, niin menkääpä sinne kahville. Okei. Löytyy täällä. Ravintolahenkilökunnankin puolesta oikein mukavaa huomenta. Ja ravintolahan on avoinna ja palvelee teitä vaunussa numero 3 koko matkan ajan. Olette sydämellisesti tervetulleita asioimaan vaunussa numero 3. Me kuultiin kuulutus ja päätettiin tulla piipahtamaan. Tervetuloa. Hei, ja sit me ollaan kuultu, että sä oot myös työsuojeluvaltuutettu. Kyllä, pitää paikkansa. Kerros meille vähän, mitä se tarkoittaa tällä junaolosuhteessa, mitä työsuojeluvaltuutettu tekee? Omatoimisesti tutustuu työpaikkoon, eli näihin ravintolavaunuihin, katsoo niistä epäkohtia, opettaa henkilökuntaa tekemään turvallisuushavaintoja, koska ne on äärimmäisen tärkeitä. Okay. Sillä voidaan estää seuraavan työntekijän mahdollinen työtapaturma, kuin myös matkustajallekin sattuva. Tämä on aika ahtaan näköinen tämä teidän keittiö tässä. Niin mitä se erityispiirteet tässä on? Että ei ihan normin ravintolakeittiö. Meillä on se junaliike, joka tekee sen, että se voi tehdä äkkijarrutuksen. Sieltä voi tippua ylähyllyltä tavaroita. Sitten on kuumat vedet, mitä me käsittelemme koko ajan. Kuumat uunit. Palovamma voi tulla, mikäli et käytä suojavälineitä. Ja siinähän minä niin työsuojeluvaltuutettuna niin korostan tätä henkilökohtaisten suojavälineiden käyttöä, koska sillä estetään se työtapaturma hyvin monesti. Keskittyminen on äärimmäisen tärkeä meillä tähän työtehtävään. No. Että jos alat kiireessä höseltämään, niin silloin se vahinko sattuu viimeistään. Lihapulat lattialla ja... Ja sitten voi olla, että on sormit sillä lihapullossa ja tulipalovamma. Onko lihapulat muuten vieläkin suosituja annos? Kyllä. Niihin ei parani koskea. Sama resepti on ollut monta vuotta ja se on suositun annos. Kuulostaa hän siltä, että riskit on tunnistettu, arvioitu ja hallinnassa. Ei ole lihapulat lattialla joka päivä sinne. Ei. Mitä he suosittelisit meille nyt tässä välipalaksi? Uunista juuri otettuja croissantteja. Kahvinkera oikein maistuvaa ja hilloa löytyy myös. Marmelaadit. Eli pari kahvia, pari croissantteja. Hei, aika kiva oli päästä tutustumaan. Pro-meininki, turvallisuus näkyy joka paikassa. Matkustajana tavallaan katsoo ihan uuden silmin sitä, mitä kaikkea on niin kuin huomioitu ja panostettu. Ja hei, henkilökunta. Huikeeta. Kysyt mitä vaan, niin tulee niin kuin apteekin hyllyltä, mitä pitää tehdä ja mitä pitää olla. Äijälle koirapaikat ja kaikki koirat siellä. Voi veljet. Hei, mikäs tää on? No niin, hyvät matkustajat. Tämä yhteinen matkamme lähenee pikkuhiljaa loppuaan. Hetkisen kuluttua pysäilemme Pasilassa ja sen jälkeen... Se on meijä. Se on meijä. ...asemalle. Tässä vaiheessa matkaa haluaisiko viestin puolesta. Kiitän kaikki asiakkaita. Toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Ja toivottavasti pian uudelleen. Hei, mun pitää tehdä vielä yksi juttu. Ja kamat on meidän säilytymys kaikki. Pitää mennä. Go. No, mennään mukaan. Ei nyt, ei kerkeä. Joo. Onks kiire? No, alkaa olla asemalla kohta. No, toimiko? Mikä? No, junavessa. Toimiko junavessa? Hei, mutta nyt meidän pitää mennä. Nyt mennään.
siinä meni. Kiva kun katsoitte meitä ja muistakaa seurata meitä hei Fennia YouTubessa, Instagramissa. Mitä näitä nyt on? Seuraavaa kertaa. Se on morjens. Moro. Ai mun reppu! Reijä siirryn! Sitten tulee semmonen teatraalinen. Ja sit mä siirryn. Malta mielesi. Kun en mä voi mennä suoraan. Tähän nyt tukee video eikä mitään niin kansallista. Sähäkäs. Otat, että se sulkeutuu. Sitten jädivoimille. Mä oon enemmän Gandalf.